Joulun kuuluisi merkitä lepoa, rauhaa, välittämisen kauneutta ja yhteyttä. Tätä me kaipaamme ja siksi odotuksemme joulun aikaan ovat suuret. Narsistille lepo, rauha, välittämisen kauneus ja yhteys ovat sisällöltään käsittämättömiä, koska joulunakaan hänen sisimmässään ei ole lepoa, rauhaa, välittämisen kauneutta eikä yhteyttä. Ja koska narsistin ajatus ja tunnemaailma ovat uhmaikäisen kuosissa, toisten ihmisten tahto ja kyky aitoon joulun viettoon ovat punainen vaate. Se on suorastaan uhkakuva. Siksi se pitää rikkoa. Narsisti myös tietää, että jouluun liitetään paljon positiivisia odotuksia, joten se on hänelle mitä parhain pelikenttä. Hän tietää, että juhlapyhinä, loma-aikaan ja merkkipäivinä aiheutettu kaos, suru, pelko ja tai hylkääminen sattuvat uhriin erityisen kipeästi. Siksi ei ole tavatonta, että juuri jouluna narsisti aiheuttaa konflikteja, satsaa syyllistämisen ja häpeän tuottamiseen, on väkivaltainen ja tai tekee oharit. Kun narsistin onnistuu tuhota uhrinsa joulut tavalla tai toisella, se on narsistin itsensä mielestä kuin sulka hänen hattuunsa. Toisaalta on mahdollista, että juuri jouluun narsisti ajoittaa imurointinsa eli yrityksen palata takaisin suhteeseen esittämällä katuvaista, syvällistä, hellää, itse analysoivaa aikuista, joka nyt ymmärtää uhrinsa arvon ja oman syyllisyytensä, mikä ei merkitse muutosta narsistissa, vaan se on ainoastaan joulun säälimätöntä hyväksikäyttöä. Koska joulumieli voi heikentää uhrin puolustusjärjestelmää, sillä sitä haluaa uskoa hyvään jokaisessa ihmisessä. Joulu- ja vuodenvaihteen juhlat ovat siis narsistisessa ihmissuhteessa elävälle ja siitä vapautuneelle miinakenttää, jonka miinoista tulee olla tietoinen voidakseen varautua ja suojata itseään sekä jouluaan. Pohdin tätä teemaa monellakin videolla, laitan näitä linkkejä tuohon ruudun alapuolelle ja toivon, että tutustut niihin hyvissä ajoin ennen joulua ja vuodenvaihdetta, jotta saat valmiuksia narsistin mahdollisiin ja todennäköisiin sabotaasiyrityksiin sekä niihin reagoimiseen siten, että ne eivät pääse ihon alle. Toivon sydämestäni jokaiselle tärkeää joulua ja siunausta kunkin omaan prosessiin, kunkin omassa elämäntilanteessa.